Harmi, kun Kisu sairastui. Vai pitäisikö sanoa onni? Mitä sä tarkoitat? Niin kuin sun kannalta. Sä saat tehdä tämän kuvauksen. Mä satuin vain olemaan paikalla. Hei, Enni. Sä näytät hyvältä. Aape, sä tulit. Totta kai, sua katsomaan. Et sä Takkunen saanut sitä valoa valmiiksi? Hyvä, että sä saavuit paikalle. Sä oot kuitenkin parasta roolia. Etkä antanut tän fengslaamisen häiritä. Ei mitään. Mä otan ihan mielelläni. Oh. Terveydeksi. Etkä säkin nyt tuu kipeäksi. En missään tapauksessa. Olisiko saanut juoda vielä? Kultaseni, eikö ollutkin hyvä ajatus käyttää Happy Homesia? Terveydeksi. Taas. Kiitos. Aloitetaan alusta. Kultaseni. Anteeksi, olisiko kellään nenäliinaa? Mä tuun nopeasti korjaan sun meikki. No, älä nyt pärski päin. Sori. Onko sulla kylmä? Vetääks tää? Vai pitäisikö sulla laittaa lisää vaatetta? Kyllä mä pärjään ihan hyvin. Jatketaan vaan. Mitä nyt? On silmiä kirvelee ihan hirveästi. Ihan kuulossa joku semmonen allerginen reaktio. Eikä täällä ole vaan mitään eläimiä. No kukko. Onhan tässä tää karhu. Tää kanssa jo toinen allergiatapaus samana päivänä. Ja sinäkin kehut, miten sun ihos kestää mitä tahansa. Mä puhuinkin meikeistä ja voiteista, en karhun taljoista. No jos valmis, päästään jatkamaan. Sä et oo esiintymiskunnossa. No olenhan. Jos me laitetaan vähän tummempaa värivoidetta. Happy Homes ei mainosta itseään vuotavalla nenällä ja punaisella naamalla. Saman tien multas voit ottaa lähikuva tosta sun kädestä silloin, kun se paloo. No niin, jokos täällä ollaan valmiita. No miltä se näyttää? Me on pakko siirtää kuvauksia. Ja seuraavaan sessioon ei tule yhtään eläintä. Ei elävää eikä kuollutta. Kuten tiedät, meidän budjetissa ei ole varaa uusiin kuvauksiin. Tämä mainos on tehtävä tänään, kun tekniikka on paikalla. No yksinkö mä sen teen? Entäs Salla? Sun ideoista tämä käsikirjoitus on lähtöisin. Sä saat sen varmaan ulkoa. Vaikka unissani. Ongelma ratkaistu. Salla voi korvata Jenni. Kultaseni, eikö ollutkin hyvä ratkaisu käyttää Happy Homesia? Kyllä vain. Missä olisimmekaan nyt ilman ammattitaitoisia tekijöitä? Emme ainakaan tässä. Happy Homes. He todellakin välittävät. Hienoa. Pitäisikö meidän vielä ottaa uudestaan tai? Te olette aivan mahtavan hyviä. Kuulitse, me oltiin parhaita. Joo, kiva. Kiitti, Ope. Mä tiesin, että mä osaan. Mä oon ollut viimeksi tän näköinen silloin, kun se Fifi-koira oli meillä. Etkö hän saa huomenna jo melkein normaalia? Toivottavasti. Muuten mä pysyn visusti kotona. Sun on varmaan parasta pysyä erossa karvasista miehistäkin. Ties minkälaisia reaktioita sä niistä saat. Mä olisin ollut niin hyvä siinä mainoksessa. Meillä synkkäs Ossinkin kanssa niin hyvin ennen kuin tää katastrofi puhkesi. Ihan kuin me oltais aina oltu siinä yhdessä. Vai niin? Mutta nyt siinä makailikin sitten Salla. Kieltämättä vastenmielinen ajatus. Vai vastenmielinen? Sietämätön. Vastenmielinen. No ihan sama. Ne kaksi on kuin eri planeetoilta. Happy Homes. He todellakin välittävät. Montakohan kertaa ne aikoo vielä katsoa ton videon? Mikäli se Sallasta riippuu, niin monta. Pitäisiköhän tuohon oveen laittaa lappu, että mainosvideoiden katselu kielletään. No musta se mainos ei ole mitenkään häppäinen, mitä siitä nyt satuin näkemään. Ihme sinänsä, koska yleensä AP taikoo ihan mistä vaan luksusta. No luksusta se mainos olisi ollutkin, jos mä olisin vaan saanut mahdollisuuden. No kieltämättä Salla kyllä vähän ylinäytteli. Niin, olisi ollut paljon luontevampi ja uskottavampi. Kato nyt, saako mikäkin maailmanluokan tähti?
Happy Homes. He todellakin välittävät. Kato nyt. Diiva mikä diiva. Täytyy sanoa, että mä oon mielelläni osa Happy Homesia. Hienoa työtä. Harvoin näkee, että näyttelijöillä synkkään on hyvin kuin teillä. Te ootte kuin luotuja samalle taljalle. Kiitos. Hei Jenni, toistatko pullon kuohuvaa? Otetaan lasilliset sen kunniaksi, että vastoinkäymistä huolimatta tästä tulee hyvä mainos. Mä hoidan sen pullon. Pidä se vaikka pieni tauko. Ota säkin lasia, liity seuraan. Ei kiitos. Tää on teidän juhla. Eikö tää päivä lopu ikinä? No eihän se on vielä puolessakaan. Älä muistuta. Mitä Sassilla oli sulle asiaa? Koska? No tossa aikaisemmin, kun se kävi täällä takahuoneessa, säkin olit täällä. Niin se halus vaan piristää mua, kun mua harmitti ne kuvaukset niin paljon. Ja näköjään tässä onnistuikin. Ajatteletko sitä enää? Ossia? Niin. No en todellakaan. Entäs sä? Mähän on Aapen kanssa. En mä kysynytkään, kenen kanssa sä oot, vaan ketä sä aattelet. Happy Homes. He todellakin välittävät. Sä näytät aika pätevältä. Ihan kuin olisit esiintynyt mainoksissa ennenkin. Kiitti. Eihän sitä koskaan tehdä mitään osaa ennen kuin kokeilee. Vittu, mä en kyllä tajuu. Mitä? Onko tää mainos jotenkin vaikea ja selkoinen? Ei, kun siis mainos on jees, mut mitä sä oot onnistunut olemaan puhumatta tästä etukäteen? No kun mun ei alun perin pitänyt edes esiintyä tässä mainoksessa. Mun piti tehdä siihen maskit ja Ossin piti näytellä kisun kanssa. Kisun? Se on ammattimalli, joka sai ihan kauhean allergisen reaktion. Chardonnayn voiteesta kuvittelee. Josta sentään. Niin. Ja sitten Ossi pyysi Jenniä tuuraamaan, mutta Jennikin sai sitten vuorosta allergisen reaktion siitä karhuntaljasta. Sillä rupesi nämä vuotamaan ja naama meni ihan punaiseksi. Ja tässä hyppäsit taljalle ja pelastit tilanteen. Aina valmiina firman puolesta. Ette tois vaan junaillut tätä koko juttuun päästäksesi tähdeksi. Mitenköhän mä olisin junaillut kahdelle eri ihmiselle ne allergiset reaktiot? Sitä paitsi Jenni tässä halusi tähdeksi. Se tuli katsoa niitä kuvauksia, vaikka se ei saanut edes esiintyä. Jenni mahtoi harmittaa. Niin. Kyllä sillä oli aika happaman näköinen naama. Pitäisköhän mun käydä kysymässä, että miten se oikein voi? Nyt mä oon päättänyt unohtaa koko mainoskatastrofin. Hyvä. Tässä on sitä allergiavoide. No en mä sitä halua. No mitä mä sillä teen? No säästät vaikka pahan päivän varalle. Mä en oo aiheuttaa enää kellekään viattomalle ihmiselle allergioita. Ihan sen takia, että mä hyötyisin siitä. No joo, mä oon tosissani. Mä oon ihan varma, että se karhuallergia oli joku kosminen rangaistus siitä, että mä yritin menestyä väärillä keinoilla. Höpö, höpö. Tekevälle sattuu. Ja mun mielestä sä olisit voinut ujuttaa tän rasvapurkin Sallallekin, niin sekään ei olisi pystynyt tekemään kuvauksia. Niin, ja Ossi, kun olisi tehnyt sen naisenkin roolin sitten. No mieluummin niin kuin, että sekin enää Sallassa kiinni. Moi. Moi. Mä oon tosi pahoillani siitä, että se mainos meni sulta sivusuun sun allergian takia. Kiitos, mut mä oon jo unohtanut koko jutun. Toi on kyllä ammattilaisen asenne. Ottaisit jotain syötävää vaikka tuolla asiakkaiden puolella. Ethän sä mitenkään voinut tietää, että sä oot sille karhulle allerginen. No en niin. Mutta entä kisu sitten? Miten sä voi työskennellä ammattimallina, jos sillä on noin herkkä iho? Mitäs se syötävä? No joku pasta maistuis kyllä, kiitos. Hei, säkin kykäytät tätä. Tää on kyllä ehdottomasti Chardonnayn paras voide. Sano muut mitä tykkää. Tästä tulee jotenkin niin ihana silkin pehmeä ja virheetön iho. Mitä? Tässä on tää kahvi. Kirveleeks vielä paljon? No ei tää hyvältäkään tunnu. Enhän mä voi mennä tän näköisenä edes töihin. Asiakkaat säikähtää saman tien. Mä oon niin pahoillani. No ei entää sun vikas oo. Mutta kyllä mun täytyy heti soittaa Chardonnayn tehtaalle. Minkä takia? No se sun voitees oli just sitä samaa, mitä mä laitoin kisulle. Niin? Niin. Ajattele nyt, se koko tuote erähän voi olla vaikka viallinen. Mitä sitten, jos niitä allergisia reaktioita rupeaa saamaan kaikki asiakkaat? No, mutta eihän ne välttämättä kaikki oppiloilla. No, ei välttämättä. Mutta laadun tarkkailu on kosmetiikkabisneksessä sellainen asia, jossa ei passaa ottaa minkäänlaisia riskejä. Niin. Niin. Ajattele nyt, jos Chardonnayn maine menee sen takia, että me myydään voiteita, jotka ihon parantamisen sijaan tuhoaa sen täysin. Niin. Hanna. Ilkka. Tuossa se onkin. Chardonnayn päätoimisto. Älä soita. Se on mun vika, että se voidaan aiheuttaa allergiaa.